silloin pitää olla tuommoinen 56 kuuden seutuvilla tämä väliaikainen ja salametin kohdalla. Poikien Moukareitto saatiin päätökseen ja sen voitti Suomen Mika Laiho. Aikoille. Ja varsin kovaa vauhtia pojat tässä avaavat ja Metsikov menee kärkeen, toisena on Suomen Jani Anttonen ja sitten siihen nousee kolmanneksi Oleg Tiganov ja neljäntenä Jani Anttonen. Ja vauhti on todella kovaa. Ja tähän etusuoralle tullaan ensimmäisen kerran Vadim Oknetsikovin johdolla. Häntä seuraa Jani Anttonen. Siis numerolla 2 Jani Anttonen ja 3 Oknetsikov. Pojat ovat ottaneet pienen kaalan seuraavan parivalakkoon, jossa tulevat Jussi Okkonen ja Oleg Tiganov. Tule vaan Jussi! Kolmiloit kavatti varsin mukavasti Jarno Koskela 55,9 on tässä 800 metrin väliaika ja se ettelee sitä yli 55 loppuaikaa. Ja nyt siellä takasurran nousee Oknetsikovin rinnalle Jani Anttonen ja sitten tähän ryhmään on noussut myöskin Jussi Okkonen. Ja näyttää tulevan todella tiukkaa kamppailua tämän kolmen pojan kanssa. Rinnakkain kärjessä Vadim Oknetsikov, Jani Anttonen. Etusuoralle ja loppusuoralle tullaan Vadim Oknetsikovin johdolla. Häntä seuraa tiivissä tuntumassa Jani Anttonen. Ja nyt Jani avaa pellit ja pyrkii rinnalle, mutta näyttää sille, että Oknetsikov on tämän juoksun kova. Vadim Oknetsikov voittaa 800 metriä. Toiseksi tulee Jani Anttonen. Kolmas on Jussi Okkonen. Ja neljäs Oleg Tiganov. 1.54.71. Oknetsikovin voittoaika. Pojat pitivät tässä todella hienoa vauhtia ja tuli huippuaika.